Stellina Oy on täyden palvelun sisustusliike Turussa. Liikkeemme on perustettu vuonna 1995. Meiltä löydät laadukkaat kodin sisustustuotteet ja lahjatavarat. Upeat tapettimallistot, matot, kankaat, huonekalut ja valaisimet sekä laadukkaat tuotemerkit. Stellinasta saat verhojen suunnittelun, ompelun ja asennuksen. Autamme valitsemaan kankaat ja tapetit laajasta valikoimastamme. Valmistamme myös sängynpeitteet ja tyynyt. Tervetuloa Turkuun, täyden palvelun sisustus- ja lahjamyymälään Stellinaan. Luomme teille kauniin ja ajattoman kodin sisustuksen. www.stellina.fi